Kylmä soittaminen. Kuulkaapas lapset, setä kertoo. Mä rupean olemaan nimittäin niin vanha setä, että mä oon tähän maahan ollut tuomassa formaattiradiota 21 vuotta sitten. Ja silloin oli tämmönen homma, että DJt soitteli levyjä niin kuin sieltä repusta. Oikeasti siellä oli semmosia levyjä, niitä laitettiin soittimelle ja soiteltiin. Ja sitten tuli formaattiradio, automatiikka ja näiltä kavereilta loppu duuni, näiltä reppureissaan ja DJiltä, siis semmoisilta kavereilta, jotka meni radioon ja soitteli omia levyjään. Kato, kun siinä ei ollut enää mitään järkeä, kun se kaveri ei enää skaalannut siellä radioasemalla, vaan oli järkevämpää ruveta tekemään kuulijatutkimuksia ja soittamaan sitten sellaista musiikkia, mitä ihmiset halusi kuulla. Ja silloin 96 alkuvuodesta niin lähdettiin semmoiselle radioasemalle kuin Energy tekemään tätä duunia. Nyt me nähdään samanlainen homma tässä kylmäsoittamisen kuviossa. Meillä on näitä myyntikavereita, jotka on nokkelia ja helkkarin tehokkaita ja sitten ne veivaa siitä kammesta ja istuu 8 tuntia ja saa tapaamisia jonkun verran ja näin. Niin sen skaalaaminen on niin kuin täysin typerää. Siinä ei ole mitään järkeä, että yksi ihminen tai ryhmä ihmisiä kuluttaa aikaa paikassa, joka skaalattavuus on 0. Me pitäisi automatisoida sitä tekemistä. Nyt mä en tarkoita sitä, että soittaminen pitäisi automatisoida. Se on soittorobotteja, jotka tykittää sitten menemään, mutta se ei ole se pointti, vaan se pointti on se, että mä laitoin tästä LinkedIninkin jutun, että kertokaa yksi hyvä syy, miksi kylmäsoittaminen kannattaa. Ja 6000 viewsia ensimmäisen 4 tunnin aikana. Tää menee ihan lujaa täällä. Kiitos muuten Arttu Kotakorpi, Aittamäen Mika, sä oot aina niin fiksu kaikissa kommentoinnissa, niin kuin oikeesti. Mika Jordanov, Tero Koivu, Anne Silfenius, Samuli Ahola ja tämän tyyppisiä juttuja. Niin hyviä kommentteja. Se mitä täällä nousee täällä LinkedInissä nyt, että meidän pitäisi aina määritellä toi kylmä soittaminen. Minusta Antti Kiukas Trainershouselta heitti hyvän kommentin, että jos määritelmä kylmä soittaminen on yhtä kuin puhelinluettelosta, tietokannasta, geneeristä luukutusta yhdentekevällä höpinällä, niin ei kannata, mutta tarinan kanssa kannattaa ja näin päin pois. No niin, tullaan tähän ihmisen vivuttamiseen. Niin pankaas paperille, laskekaa ihan oikeasti. Mulla on muuten lyijykynä, kun nämä on tosi hyviä. Tämä on käyttöliittymänä ihan mahtavaa. Mulla on toinen käyttöliittymä, joka on paperi. Niin laittakaa kynä ja paperia, laskekaa käytetty aika, saadut tehot ja arvottakaa se sitten jollain euromääräisillä, niin sitten saatte tietää sen, että kuinka paljon te pystytte vivuttaa sitä ihmistä niin, että siinä on niin kuin järkeä. Toinen tapa on sitten se, että teillä on analytiikkaa, että teillä on ihmisen käyttäytyminen tiedossa ja kohdennatte sanomanne sen ihmisen käyttäytymisen perusteella, niin sitten alkaa tapahtua. Kato, kun se tietokanta skaalaa aina paremmin kuin se ihminen, ja kylmäsoittamisella mä tarkoitan nyt sitä, että otetaan joku lista tuosta ja lähdetään luukuttamaan myyntijohtajia, markkinointijohtajia, toimitusjohtajia, jotakin ihmisiä sen asemaan perustuen. Kato, kun teillä ei ole mitään tietoa siitä, että missä suhteessa teidän palvelut, tuotteet ja missä tilanteessa se ihminen menee, että kulutatte hirveän kauan aikaa siihen, että koetatte saada kiinni tämän kuvion. Ja nyt mä ymmärrän kaikkia, jotka tekee tätä työtä, mutta kun mä puhun kylmäsoittamisesta, niin mä puhun siitä prosessista, mitä ihmiset tekee ja mitä meidän pitäisi pystyä skaalaamaan niin kuin oikein kunnolla. Ja se, mitä meidän pitäisi pystyä skaalaamaan, on meidän aika ja se työ, mitä me tehdään, niin että se teko, jota me tehdään, niin monistuu. Eikö niin? Kato, kun sulla on se aika käytettävissä ja sen aika, kun se kello menee eteenpäin, tiedätkö, tik, tik, ne, jotka muistaa, kato, että sitä muistaa vielä, että kun kello meni, se viisari menee tälle, nyt meillä on digitaaliset kellot, niin se kato mene taaksepäin. Eli sitä käytettyä aikaa sä et sä koskaan takaisin. Ja jos sä vietät 8 tuntia päivässä, saat yhden ihmisen kiinni tai saat yhden tapaamisen, niin sitten täytyy aina miettiä, että millä tavalla muulla sä voisit saada ihmisten huomion muuta kuin roikkumalla siinä puhelimessa. Se on totta, että soittaminen niin kuin lajina ei kuole koskaan ja ihmisten kontaktointi ei kuole koskaan, koska varsinkin B2B-puolella niin viimeinen kauppa tehdään kuitenkin sille, että mä luotan siihen ihmiseen vielä toistaiseksi. Eli kyllä se henkilökohtainen kontaktointi on tärkeä, mutta se, että sä istut penkillä ja luukuttelet ja soittelet randomina joka paikkaan ja koetat saada jotain aikaiseksi, niin ehkä se 2017-2018 rupeaa olemaan jo vähän mennyt. Mut hei, mietipä sitä. Nähdään ensi jaksossa.